Kutsuisitteko tätä röyhkeeksi? Enää ei kuole! Hey guys, I'm shooting you to the head. Why you not die? To the head, I say. Head eyes. Say. What the heck? Like that, boys, like that! To the head! Boy, you are dead. You will die before even if then you see me. Muuten ihan mukava raidi, mutta ei täällä ole skävejä ollenkaan täällä juna-aseella. Jospä ne kohta spawnaa sitten. Sikö ois Täällä hupsutellaan. Täällä kiusataan kuule pikkusen. Ja täällä kiusataan. Kevät, kaikki hyvin. On. Mä en oo täällä Factory Raidissa, missä Gamo on, mulla on kaikki ihan hyvin. Jos mä oisin, niin mulla olisi ihan... Boy! Look up. Look up, boy. Look up! Mikä se lähtee karkuun? Vihu ei tiedä mikä ylös on. Se kuoli siihen vissiin. Oh no. Mä ehkä kiusasin täällä Timmyä.